Tervetuloa uuden videon pariin. Parhaillaan täällä tallin puolelle. Kuten äsken näitte, chaser-teippaus on hieman edistynyt. Mä oon saanut nyt tätä toista kylkeä kans tehtyä. Ja tänään mulla olisi ajatus, että mä lähden tähän itse kattoon. Ja tää tulee sitten saumalla täältä. Ja tää osuus tulee sitten erikseen omalla palalla. Ja miksi se tulee erikseen, niin teippihän ei ole niin leveä, niin tänne tulee sitten sauma sopivasti tuo syvennykseen. Ja tosiaan oma pala tulee sitten tuolta alta tohon ja toiselle puolelle sitten oma pala. Aika hyvin tää on edistynyt. Teippirullasta leikkasin palat, sain sopivasti tuon 18 metriä sillä lailla, että mulla on nyt joka paneeliin sitten leikattu pala. Ja tietää, että jos menee joku niin sanotusti perseelle, niin joutuu sitten hommaamaan lisää teippiä. Lähdetään teippaamaan, katsotaan miltä tää katto näyttää sitten, kun se on teipattu. Tää pinta kans kevyesti vesihiota ja sen jälkeen putsata ja teippiä lähtee laittaa päälle. Katsotaan miten se sitten siitä luonnistuu. Joo, eli siinä olisi nyt niinku katto teipattu. Tosiaan tohon kohtaan sen nyt niinku rajasin. Rupeaa sitten näyttää aika hyvältä, kun saadaan toi yhtenäiseksi tosta. Ei ole kyllä loppupeleissä enää niinku kovinkaan paljon jäljellä. Ja mä en malta millään ottaa, kun tän saisi jossain vaiheessa sitten tonne luonnonvaloa. Joo, täällä tosiaan on venttiilikoppien tiivisteiden vaihto, tämä myyntiauto, se sieltä hikoili, ne oli tilannut, ne mä vaihoin, samalla vaihoin nämä puolien liittimet, nämä aina murenee käsiin, niin nekin on nyt uudet siellä. Seuraavaksi tämä nippuu ja se olisi niinku tehty, ja stagea tuli apulaita, hihnat kans vaihdettuu, ne siellä oli vähän pykintyneet ja vinku, niin on siltä osin sitten kunnossa. Täällä meidän pomo vääntää. Ei tullut tänään töissä mitään sen ihmeempää tehtyä. Pestiin autoi, kuvattiin niitä, otettiin päivittyneet kuvat, koska siellä oli niitä kuvia, kun oli ulkoon otettu. Ja nyt te otettiin sitten sisältä, että saadaan yhtenäiset kuvat sitten kaikkiin myynti-ilmoituksiin. Ajatus on päivittää niiden autojen kuvat, joita on kuvattu silloin ulkona, niin nyt kuvataan sisällä. Ne päivittää ajan tasalla ja nyt mä tulin tänne tallin puolelle. Tosiaan tässä kun on tätä kuviointia ja mä oon vähän skeptinen sen suhteen, että mä lähden tätä hiomaan ja se pinta tulee olemaan varmasti sen näköinen, kun se on teipattu, niin se on ihan karseen näköinen. Niin sovin Espoon autokoriservisen kanssa tosiaan kaikki mun maalaushommat. Previs maalattiin silloin siellä, markki on maalattu siellä. Tätä maalattiin silloin siellä, takaposki ja spoikat ja konepelti. Mä otan sen irti, se menee sinne, se hiotaa, pinta siistetään ja maalataan sitten, ja sen jälkeen mä siistiin pintaan teippaan. Eli siitä tulee sitten siistin näköinen. Ja sitten toi etupuskuri, täällä on niitä muutamia halkeamia. Katsotaan, otetaan se vaikka täältä alaa. Eli tääkin on vähän elämää nähnyt, eli täällä on halkeamaa, on tosi paljon kiveniskuja. Täältä löytyy halkeamaa. Nää halkeamat mä niinku kuidutan kiinni. Ja sitten sen jälkeen, kun ne on kuidutettu, niin tää puskuri menee kans sit sinne Espoon autokoriserviselle. Niin ne saa tehdä pohjat ja vetää tähän maali päälle ja mä sitten teippaan tän. Eli konepelti ja puskuri käy sitten maalaamopuolella, saa värin päälle. Mulla ei ole mitään tiettyä väriä, mikä sinne olisi pakko vetää. Saa vetää jonkun muun homman yhteydessä, vaikka mustaksi. Ja mä teippaan sitten ne osat. Saan sitten niiltäkö osin siististi tehtyä. Pitäis pikkuhiljaa keksiä joku vapaa viikonloppu Sinkan kanssa. Mä oon ollut nyt aika monta iltaa täällä tallin puolella, niin se on ollut vähän yksin tuolla. Mut joo, kohta on tehty ja enkä mä jotain keksi. No niin, tammikuun viimeisiä päiviä tässä nyt vietetään ja asiakas kävi vaihtamassa nyt
crowninsa tähän kyseiseen Jitsetäk 100 Mark 2. Ja se on oikein tyylikäs peli ja oikein hyvä lähtökohta sitten lähtee jatkojalostamaan. Siinä on valmiiksi Steinin säädettävä alusta sarjaa putkistoa ja on se maukas peli. Erityisen iso kiitos asiakkaalle ja onnittelut uudesta valinnasta. Ja tämmönen aika lailla orkkiskuntainen Toyota Crown, tää 3,5 litrasella koneella, eli GR184 ja V6. Sieltä löytyy kattoluukku, kangassisusta ja helmies valkeen väriltä. Tätä valmistellaan sitten huomenna myyntiriviin asti. Nyt vihdoin saapui mulle nää pussukat tuohon Skylineen ja vilkastaa. Ja seuraavaksi olisi ajatus lähteä laittaa ne tuonne paikalleen. Elikkä käsijarrukahvan ympärille tulee uusi vaihdekepipussi ja sitten tulee tuohon vaihdekepin ympärille tulee oma pussi. Ja tosiaan nää olisi ajatus lähteä laittaa paikalleen ja kun tuo teemaväri on keltainen, niin nää tuli nyt keltaisella tuomaan vähän väriä tuonne hytin puolelle. Samaa teemaa nyt otin tämmösen hienon avaimen perän kanssa. Oho. Mätsää sitten keskenään nää kaikki. Lähdetään laittaa noita tonne hytin puolelle ja katsotaan miltä se näyttää sen jälkeen. No niin, nyt olisi sitten paikallaan nuo pussukat. Mä olisin vähän toivonut, että nämä olisi ollut kans vähän tummemmat. Vähän niin kuin nämä vyöt. Mä oletin, että ne olisi vähän tätä sävyä, mutta ei voinut tietää. Saa mennä nyt noilla. Ne on sinne laitettu paikallaan. Otin sitten tänne työpaikalle nyt on Chaserin etupuskurin. Niin, täältä olisi ajatus sitten lähteä kuiduttaa tuo halkeama. Sitten täällä on näitä muutama tommonen pienempi, ne kuiduttaa ja sitten maalaamopuolella saa tehdä sitten pohjat siitä sitten ja maalata. Se on mun tän illan homma nyt. Mä katon vielä, että jos jää aikaa, niin ton Chaserin takaluukun sen kilvenkehyksen ympäryksen tosta teippaan ja laittaa sen paikalleen ja katsottais sitten vielä, että millä mallilla se Chaser tällä hetkellä sitten on. Crownin inka pesi tänään ja siistiä ja siihen mä tein itse tarkastuksen ja siitä seuraavaksi sitten myyntikuvat ja myyntiin asti. Nyt on tää tausta niinku teipattu ja mä olin nyt kuiduttamassa noita kohtia tosta, kunnes mä huomasin, että mä en ollut ottanut hartsipurkkiin. Mä olin ottanut kaikki muut, kovettimen, kaikki mahdolliset muut, mitä tää tarvii, niin hartsipurkki jäi. Huomenna aamulla sitten mä kuidutan puskuriin ja venähtää sitten se puskurin ja konepellin vieminen sinne maalaamapuolelle. Mutta ei onneksi niin hätä, että vien sen ja tekevät sitten sen, kun ehtivät. Tää Chaserin teippaukseen liittyen mä voin sanoa suoraan, että semmosia epäpuhtauksia näkyy siellä teipin alla, koska Chaser on ylimaalattu Japanin päässä ja se pinta ei todellakaan ollut mikään kauhean siisti nyt kun sitä on tehnyt vähän tarkemmin. Eli teipi kun vetää päälle, se ei anna oikeasti ollenkaan niin kuin anteeksi. Et jos siellä on joku roska maalipinnalla, se näkyy. Mä oon koittanut sitä vesiä ota silleen vähän siistiä ja näin, mutta kyllä sinne väkisin jää, koska ei ole semmoista tilaa ja välineitä, että kävisi kokonaan koko auton maalipinnan läpi, hiois sen. Että se olisi oikeasti tasainen ja sitten vaikka teippaisi. Mutta ei se haittaa. Tämä on mulle tämmönen harrastepeli. Ei ole tosiaan mikään näyttelypeli. Ja jos mä jossain näytillä käyn, niin se on enemmän sitten se, että te seuraajat näette sitä autoa. Koska mä uskon, että moni myös kiinnostaa nähdä se. Ei liian tarkkaa pidä sitten katsoa, jos näette sen kyseisen auton. Mut lähdetään tästä nyt tonne himaan päin. Käydään tallin puolella. Katsotaan Chaserin tilanne ja sit rupes pikkuhiljaa olekin video pulkassa. Nyt on tosiaan täällä tallin puolella ja mitä kaikkea mulla vielä teipattavaa tän Chaserin parissa. Tää takaikkunassa poikka, se pitää vetää vielä väriin. Sitten on tosiaan konepelti ja etupuskuri ja ovenkahvoi, listoi. Eli tommosia pikkuosia olisi vielä. Eli Chaserissa olisi niinku takapuskuri vedetty, takaluukku, kaikki täältä kyljen puolelta. Toi takas poikka, sitä mallailin tohon ja se on nyt siinä toistaiseksi ainakin ja oikein hyvältä näyttää ja täällä on vaan niin ahasta täällä tallin puolella tällä hetkellä, ettei saa semmoista kokonaiskuvaa miltä tää näyttää, mutta nähdään sitten varmasti jossain vaiheessa kun se saadaan täältä ulos, mutta siitä rupeaa jo hahmottamaan ainakin täältä takapäästä sitten, että miltä tää näyttää. Livenä tää mun mielestä on vaan turkee paljon siistimpi. Toisen puolen vanteetkin sain tässä nyt pari päivää sitten ja
ne on tossa mallailtu kansalle ja joo, sit tois tänne eteen vielä ja kaikkea muuta pientä, mut se rupee olemaan jo hyvällä mallilla. Ei tässä oikeastaan nyt tällä videolla sen kummempaa, aika meni aika pitkälti tässä auton teippauksessa ja sen takia myös venähti tää videon niin kuin julkaiseminen, koska mulla ei ollut mitään semmoista sisältöä oikeastaan opattua ja toi teippaaminen, se on semmoista samanlaista tekemistä, niin ei sitä niin kuin halunnut ottaa koko videon verran. Mutta erityisen iso kiitos, kun katsoit videon tänne loppuunkin asti ja heitä kommenttia, jos jää jotain mielen päälle, tykkää videosta, jos tykkäsit. Me nähdään taas ensi videon parissa. Tältä erää, moi!